Meni. Mutta on nyt tossakin aika hyvä, mutta se olisi tästä on ainoa, minkä se saa. No, oma
on ykkönenkin, mutta se on taas toinen moottori. Joo, totta. Tervetuloa. Sisäkulun. Voi vittu! Se on lähempänä sisäkulun mun terve. Hei, ihan oikeesti. Tostako mun pitää yrittää lyvätä? Se on mennä kiinni vittu tossa sun päässä. Jep. Oi, oi, oi. Vittu kepit. Ja osu mun palloa. Niin ei ole. No. Mä olisin vaan voinut ehkä jatkaa, mutta mä en kerro näkee, olisiko ollut hyvää paikkaa. Okei, okay, no. Vittu kärmetty, voiko sillä? Ai niin, joo. Joo, sori. Mun moka. Ja niin joo. Koota siihen sen pistoon, niin kuin muistat. En minä mitään. Mennään mieluummin sillä, että mä en muista niitä. Paransit mun paikkaa. Paransit, mutta ihan vitusti mun paikkaa. No eikö se ole muutenkin vaan aika hyvä? Kato! Kuopla! Vittu liikaa! Kato, monta kertaa mä oon saanut tupla. 3 kertaa jo. Sä oot saanut kerran. Ai. 2. Pitää katsoa kamerat, en mä muista. Vittu mikään hyppy! No, ilmaisee siis. Oli hieno kuitenkin. Niin siis. Oli hieno. Kyllä. Tuo laki oli hieno, kun mun meni. Arto ja Tähtinen. Eli Juha Tähtinen ja Arto Hämäläinen pelaa. Kumpi vie? Siinä ja tällä hetkellä yhdellä pallolla. Kahdella pallolla. Kahdella pallolla. On jo halu. Hyvä meni tuosta ohi. Enemmän. Mottit. Ei sinne päin. Onhan tuokin sinne. Kylläkin se on minne. Jaa, motti. Oi vittu, mulla on hieno motti muusta ympärillä. No bad. No bad. Kaa mä ykköstä juuri. Aina sitä ykköstä kannattaa. Ei oo kaista, se on vaan vinnut. Ei voihan, ei tällä kakkoa, se on vaan vinnut. Meni yes. Väärältä puolelta, se on tänne. Allesso. Heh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 
Ja nyt voi olla apupa, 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 apupa. Ei kun apupa. Apupa. Ei kun apupa. Vielä apupa. Nyt mä sanonkin va. Apupa, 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 apupa. Apupa. Mihinkä mä tuossa nyt? Apupa. Tonne pääsin jo menossa. Vai toi tai toi tai toi? Toi tai toi tai toi. Tätä. Mä yritän tän. Mä uskon, että se meni. No, kaksen ilmassa laittaa. Ei paha lyö. Toi tosta tulee vähän tänne päin, niin toi tosta on. On sillä siisti. Sitten laita sun voittoputkin taas siihen. Niin. Oh. Oh. No näköjään. Hetkinen, ei muuten ole. Oppa hetken. Selvä. Perkele laatikko. Eikä tarvitse. Voi vittu, mä annan sua vaan paikan. Tätä löytyy. No, yritys on tuo, mutta ei kyllä menossa. Itse asiassa oikein ne kulmaan tulet, niin kyllä menee.